onko tietoa? Menenpä katsomaan tuota uutta lomapaikkaa. Tervetuloa. Onko tietoa? Saatko apua? Lukemalla se selviää. Selvä. Selviääkö lukemalla? Tehdään jekku. Vaihdetaan se teksti. Jymäytetään sitä. Katsotaan nyt, selviääkö lukemalla. Lukemalla se selviää. Vaihdetaan se teksti. Jymäytetään sitä. Lukemalla se selviää. Ei saa tulla. Mene pois. Pois. Ai, ei saa tulla. Selvä. Älä usko kaikkea, mitä luet. Onks tietoa? Lukemalla se selviää.